Että siinä pääsi lähellä artisteja, että minäkin olin pari vuosikymmentä siellä toimittajana ja pääsin juttelemaan hyvinkin monenlaisten artistien kanssa. Meillä on tässä toisena vieraana Jatsin historian merkkiä haluammin kuuluva muusikko Max Rhodes. Every generation has an opportunity to project its own ideas. I see a very, very positive future for the music as far as I'm concerned. Can I talk to you a minute? I have a question for you. Yes. There was under construction very nice acoustic concert for 750 people. Yes. Esiintyjien joukossa oli jatkuvasti erilaisia yllätyksiä. Siksi myös kannatti aika lailla käydä katsomassa, mitä tapahtui myös pikkulavoille, että sieltä niitä erilaisia aarteita saattoi hyvinkin löytää. Mä muistan, kun oli pitkiä jameja. Joskus istuttiin, että soitettiin niin, että takapuoli oli ihan puutunut. Soitettiin ihan tuonne pikkutunneille saakka. Mikä on Porin jazzfestivaalin arvostus maailmalla? Se aika hyvä. Tämä on yksi niistä korkeatasoisista hommista. Ja täällä on ollut hyvä tuuri. Täällä on aina ollut hyvä ilma ja kaunista. Ja on sun kanssa helppoa järjestäjille aina vuosi vuoden jälkeen keksiä jotain hyviä uusia esiintyjiä. Jotain uutta tuoretta, freshia musiikkia. Sitten nämä niin sanotut jamit, joita oli siis Selkämeressä, Telia-hovissa, Juhana Herttuassa, Otavassa, joka puolella, niin niiden poistuminen tietysti vei jazzfestivaaleista jonkun tärkeän osan. No sehän lähti Koivistosta, joka tuli vuonna 1985 tänne. Siihen liittyi tämmöinen lause, että hän tulee niin kuin yksityisvierailulle tämän yhdistyksen vieraaksi. No, me otettiin sitten tietysti kaikki irti ja kerrottiin, että se ei ole kaupungin vieraan, vaan se on meidän vieraan. TV oli paikalla ja tätä hommaa kuvataan ja Koivisto sai siitä valtavasti julkista palautetta ja hänen imagonsa niin pehmeni huomattavasti. Hän siis astui niin kuin meidän tavallisten tasolle ja se oli erittäin hyvä juttu ja myönteistä julkisuutta. Ahtisaari teki samaa ja totta kai Tarja Halonen, joka täällä oli käynyt 30-40 vuotta, niin totesi, että tämähän on ihan hyvä siis presidentin profiilille olla tämmöisissä olosuhteissa, joka ei ole kriittistä poliittisesti, ei ole rasismia. Ja sillä tavalla sitten Porjatsis tuli niinku osa tätä niin sanottua pressakulttuuria. Lavilla tehtaan nimessä oli Cotton Clubi, on heti kättelyssä saanut jatsdikkareiden suosio. Näin toiminnanjohtaja Jyrki Kangas. Ei tämä pulkatehtaa käyttänyt oikeastaan laajentumisajatuksiin liittyy erityisemmin. Tämä johtuu siitä, että tämä sattumalta paloi pari vuotta sitten ja muun muassa nämä tilat jäivät tyhjiksi. Nyt täällä on meneillään superjamit superhintoineen. Yksi lippu maksaa 750 markkaa hengeltä. Niinpä harva illan 600 kuulijasta on täällä omalla kustannuksella. Yritysmaailma on kansoittanut salin Porin jatseja tukeakseen. Niin, kun uusia asioita tehdään, niin niillä on aina vastustuksensa ja ihan yksi pieni esimerkki on vaan superjami. Tämmöinen illalliskonsertti, mihin vieraat saa niin kuin kutsun osallistua maksua vastaan. Ja silloin tietysti Porin Jatsin hallitus sanoi, että ei me tehdä tämmöisiä. Tämä häpeällistä, että ei tämmöistä rahastusta tehdä meidän ideologioilla. Ja todettiin, että selvä juttu, tämä tehdään joka tapauksessa. Ja perustimme siihen naapurin kanssa yhdistyksen, joka nimi oli Jatsin tuki ry. Ja sitten järjestimme tämmöisen jutun Porin Jatsin yhteydessä. Ja 4 vuoden kuluttua se tuli ensimmäistä kertaa niin kuin Porin Jatsin viralliseen ohjelmaan. Se oli mahdoton asia, joka ei sen jälkeen jättänyt ollenkaan mahdottomaa. Thank you.
tavattoman kiitollinen, että siinä on pidetty tämä jatskatu. Mahdollisuus ihmisille tulla matalan kynnyksen kautta mukaan, nauttia siitä tunnelmasta. Päätimme lähestyä sitten elinkeinoelämää ja sitten tehtiin sponsorisopimuksia, ja kun sitä ei kulttuurielämässä oltu tehty, niin markkinat oli aika neitseelliset ja saimme hyvää rahoitusta. Siitä tuli tietynlainen malli muille Suomen kulttuuritapahtumille ja sitten meitä alettiin tietysti matkia ja siitä semmoinen ajatus, että meidän pitää keksiä uutta koko ajan ja tehdä se sillä tavalla, että muuten 2-3 vuoteen pysy perässä, ei pysty tekemään samaa juttua. Ja sen 2-3 vuoden aikana me keksitään koko ajan uusia juttuja. Ja 2-4 vuoden Urban Saksia valmisteltaessa sitten jouduttiin tietysti kirkon käyttöön saamiseksi neuvottelemaan kirkkoherran kanssa. Ja neuvottelussa sitten kirkkoherra pyytää ystävällisesti varmuuden vuoksi esittämään etukäteen versien sanat. Ja totesin, että nämä eivät laula, että tämä on instrumentaalimusiikkia. Aletaan kirjurista, roskutetaan se miljö täyteen sammutusvahtoon. Ja sitten kun se vahto häipyy, nämä 100 ihmistä siirtyy veneisiin. Sitten ammutaan niin kuin savua ilman, että tulee niin kuin savun suojassa jatskadulle. Kävelee siitä kirkkoon, soittaa koko ajan. Sitten nämä menee sinne sisään, missä on tämä kattausalttari valmiina. Maasta tangot ja sitten valot niihin. Ja ne näyttää sieltä orkesterin takaa niin kuin loimottaa, että kukut on niin kuin läpinäkyviä. Eikö se tämmöinen telinä kaarpa ja alttarietä ollut ja suonaa Jeesuksen ottaisi läpi. Ja ei sitäkään oikein paljon voinut puhua, mutta että kaverit kiipes sinne ja kai ne jotain erikeä periä pisti, mutta ne sai sen niin kuin liimattua sillä tavalla, ettei kukaan huomannut koskaan mitään. Sitten hänellä riitti niitä ideoita niin ihan loppumattomia. Välillä ihan hullun rohkeita ideoita. Ja nimenomaan se, että Jyrki esitti niitä visioita, että tähän tulee niin kuin jatskautu koko tämä, ja sitten tulee Porikinan länti. Ja muistan aina, kaikki ajatteli, että ei ihan mahdottomia ideoita, että enää voi toteutua. Ja sitten ne kuitenkin ne pitää vähempi toteutua. Sitten niin paljon kuin hän on arvostellut minäkin, kun keksitään kaikennäköisiä hullutuksia, jotka maksaa miljoonia, niin sitten kun meni rahaa, niin kyllähän sen sitten hommasi sitä myös, ettei hän koskaan lähtenyt karkuun. Jos rahat loppuu, niin milloin ne rahat pitää hankkia, jos minä olen ne tuhlannut? Investoimme näitä omia olemattomia rahojamme liikaa ja joudumme 28 festivaalin jälkeen sellaiseen tilanteeseen, joka oli kestämätön. Kaverit, kollegat ei enää uskonut tähän asiaan. Ja silloin oikeastaan niin kuin se harkintapaikka oli siinä, että uskonko minä. Jos uskon, niin ainoa tapa päästä eteenpäin on pantata koko omaisuus. Lainasin itse pankista rahaa ja sovin kaiken näköisistä luottojärjestelystä ja muista ja järjestin rahoitusta tälle yhdistykselle. Se oli silloin siihen aikaan 5,5 miljoonaa markan budjetista 2,4 miljoonaa. Ja silloin kyllä ystävät kaikkosi ja silloin tuli mahdollisuus vetää tähän toimintaan mukaan uutta vertaa ihmisiä, jotka uskoo tähän asiaan. Tähän nyt tehdään sitten tämmöinen hallitus ja tämmöinen tiimi, jonka kanssa pystyn toimimaan, koska vastaan tästä hommasta taloudellisesti. Välttämättä toimihenkilön ei kuulu valita niitä hallituksen jäseniä, mutta olen yrittänyt vaikuttaa siihen, että minulla olisi semmoinen taustajoukko, minkä kanssa pärjään. Ja silloin saatiin aika hyvä tämmöinen yhteishenki päälle. Pystyttiin Porjats Oy, tehtiin osakeanti, saatiin pääomaa käyttöön ja aloitettiin uusi vuosikymmen.
I'll take a joke, hey? How may I call you? Ringo, Mr. Sar, Mr. Sarky? No, call me Ringo, George. Thank you, Ringo. Have you been in Finland before? No, not the first time. How is it working with your son? Great, great, thanks. The clips you are working on, video clips. Oh yeah, we're putting together all the lives of the Beatles, actually. From 1962 to 1970. Well, in different videos. And actually, we're just being interviewed to see what we remember of those days. Well, from the sentimental journey up to time takes time, it really took quite a time. That yeah, it did, 20 years. That was it. Well, It's not that it took that much time, it's just that time takes time. That's it. Thanks for ringing the bell. Okay, thank you. Okay, bye. Bye. No tämmöinen tähtien tekeminen tietysti kuuluu niin kuin siihen perusideologiaan, että kun yhdistyksen tarkoituksena on jazzmusiikin harrastuksen edistäminen ja levittäminen, ei sen ainoa tarkoitus ole festivaalien edistäminen. Sitten yritettiin muuallakin tavalla edistää jazzia, perustettiin Pori Big Band, järjestettiin koulutusta ja siitä koulutuksesta alkoi nousta hyviä kavereita, semmoisia kuin Jari Perkiömäki, Tapani Rinne, Severi Pyysalo, Jukka Perko, Antti Sarvila. Eka kerran mä soitin Porjatseissa muistaakseni vuonna 80. Se oli se eka kerta ja se oli se kerta, jolloin mä tapasin myös tämän mun opettajan Bob Wilberin. Siihen liittyy semmoinen hauska tarina, että Kankaanjyrkin vaimo Paula Kangas totesi, että hei, Wilberillä ei ole opasta, että rupes sä Antti sen oppaaksi. Niinhän mä rupesin ja sit mä kävelin sen kanssa, tietysti mulla oli klarinetti kotelo toisessa kädessä, hän huomasi sen ja siitä alkoi sit meidän yhteistyö. Tärkeä juttu on ollut mulle. Mä oon ensimmäistä kertaa ollut soittamassa Porjatsissa 82 ja Antti Sarpilan bändissä nimenomaan. Hän on mun ensimmäinen työnantaja, eikä itsekään tainnut ollut 18, mä olin 14. Ulkomaalaiset esiintyjät alkoivat bongata heitä esiintymään omiinsa. Esimerkkinä Sarah Vaughan, joka kuuli Severi Pyysaloa. Jyrki enemmän tai vähemmän buukkaili, että mene sinne ja mene tänne. Mä juoksin ympäri monta vetoa päivässä ja kaikki jamit mihin vaan ehti. Mä päädyin yhtäkkiä Paquito de Riveran kanssa soittamaan. Siinä oli Esko Linnavoli soitti pianoa Punaisessa kukossa. Niin joku vaan tuli repimään hihasta seuraavana päivänä. 2 tunnin päästä sitten kirjuriin. Sarah Vaughan halusi mut sinne. Sitten tapasin leidin ja ei mitään biisejä sovittu, että tuut sinne ja soitetaan jotain. Sitten se huuteli vaan biisejä jossain käsittämättömyssä sävelajassa vielä. Luojan kiitos, jotenkin tunsin ne biisit, mutta mulla on tämä sumunin kuva jäänyt siitä koko tilanteesta, kun se meni niin kauhealla faartilla koko ajan. Porjatsin osuus on ollut niin kuin se esiintuominen, ollut se katapultti. Festivaalin aikana työnimeni on lähinnä tämmöinen troubleshooter, eli vaikeuksien alasampuja. Tästä on sähköposti, siellä on 13 389 viestiä, 9 982 lukematta. Ja lisää tulee. Näistä on niin kuin puolet ihan sontaa, että tässä niin kuin mitään syy tulee näitä aukumaan. Sitten täällä on jotakin yleisöpalautetta. Kannassa. Totta kai, jos tämmöiseen hommaan on lähtenyt, niin täytyy tottua myös kritiikkiin. Kun sitä lunta tulee tupaa, niin täytyy osata sanoa, että miksi minä sitten tein näin. Siinä ei voi millään niin kuin pärjätä, ellei ole aloitteellinen, ellei itsellä ole niin kuin parhaita ideoita. Terve. Ensimmäiset vallankumousyritykset oli vuonna 1973. Sitten niitä jatkuu. Lähes joka vuosi joku yritti niin kuin tuupata kalifia pois ja tulla kalifiksi kalifin paikalle. Ja siihen tottuu aika paljon, että selvä, tämähän on sitten tätä, että joka vuosi pitää näyttää tai perustella tai lunastaa asemansa. Olen mä ollut kuitenkin niin kuin suvereeni johtaja ja voin kaikki munaukset ottaa omaa piikkiin ja täytyykin ottaa. Jos on mennyt pieleen, tullut huoneet ajat, niin se on ollut mun syyni. Tänä kesänä 2004 huomaan olevani jälleen kerran yksin.
ja miettiväni tässä kaiteella, että onko se hyvä vai paha. James Brownin ensimmäinen keikka toi Poriin muistaakseni konserttiinsa joku 5000 ihmistä. Ja kun seuraava keikka tuli 7 vuotta myöhemmin, se oli tietysti jätti yllätys kaikille, että tuli 28 000 ihmistä. Ja oli muuten jätti potti rahallisesti. Hänellä oli sellainen tukkalaite, niin kuin kaikki tietää, ja se piti saada sitten kuntoon ennen keikkaa. Niin piti löytää jostakin sellainen vanhan ajan kuivaaja, mikä niin kuin oli 60-luvulla sellainen, missä naiset istuivat ja papillinen päässä. Eikä semmoista mistään löytynyt, mutta sitten Porin teatterissa sellainen oli rekvisiittana. Sitten joku tekniikko laittoi sen, kun hän se ollut ollenkaan kunnossa, mutta tekniikko sitten laittoi sen niin, että se surisi kumminkin. Se ei riittänyt. Tuo piti olla myöskin määrättylaista lakkaa. Porista ei löytynyt sellaista lakkaa. Jäkkiä Helsingistä hakemaan. Sitten saatiin sitä lakkaa päähän ja sen jälkeen 2 tuntia hän oli siinä hurinassa koneessa ja saatiin se tukka kuntoon ja se myöhästyi se konsepti. Varmaan tunnin verran. Erittäin suoraviivainen ja ammattilainen esiintyjä, kun saatiin lavalle asti. So good. Kysymys oli siitä, että tämä tähti oli ollut vähän huonolla tuolla. Sitten Jokikangas kysyi, että me menisin tapaamaan James Brownia. Ja meillä meni keskustelu tavattoman hyvin ja tunnelma muuttui hyvin päiväpaisteiseksi. Ja sitten mä lähdin seuraamaan hänen konserttiaan ja siinä vaiheessa niin Brown oli pyytänyt, että se tulisi lavalle. James Brown pyysi, että presidentti menisi lavalle ja hän oli muutama sekuntia aikaa miettiä, että mitä se vaikuttaa, jos hän kieltäytyy, tai mitä se vaikuttaa, jos hän menee sinne. Ja niissä olosuhteissa hän tuli siihen lopputuksi, ettei tässä kukaan mitään häviä. Et sekaa vaan. Vai hän hallitsi tilanteen ihan loistavasti. Siinä vaiheessa, kun mä kysyin, että no niin, kun kohti saada minua mukaan laulamaan, niin tuntien omat kykyni, niin nyt tuli sanottua, että mä tunnettu lausun I'm not the showgirl. Thank you very much just for coming here and having this night. Mutta hyvin meni. Tulimme Tarja Halosen kanssa tuntemaan toisemme joskus 70-luvun puolessa välissä. Ja hän sitten kävi säännöllisesti festivaaleilla ja kun hän tuli tasavallan presidentti, niin hän sitten pyysi, että meikäläni järjestäisi niin kuin jazz-musiikkia aina Linnan juhliin. Ja tuotinkin sitä sitten 12 vuotta. Ja kun presidenttinä silloin ollut Dmitri Medvedev vieraili Kultarannassa kesällä ja olimme siellä sitten soittamassa Jukka Perko ja Teemu Viinikainen ja minä. Se, minkä takia Medvedevin vierailuun yhdistettiin jatsia, niin Medvedev, jota minä kotioloissa kutsun, että Meddu, niin kuvastaa häntä hyvinkin, koska hän on sen akateemisessa perheessä kasvanut ja aika länsimainen ja tuli esimerkiksi Obaman kanssa hyvin toimeen. Ja tällaiselle ihmiselle piti sitten saada jotakin hänelle sopivaa ja se nyt ei ollut opera, vaan se oli jats. Tätä siellä sitten esiteltiin ja soiteltiin ja ihmeteltiin, että kuka oli Venäjän tsaari silloin, kun tämä on tehty Böhmissä. Saatiin selville, että se oli Katariina Suuri. Ja samalla kun tässä juteltiin, niin sovittiin sitten muistakin asioista. Eli että viedään tämä vaikka Kremliin ja soitellaan sillä sielläkin. Ja sitten mä uskaisin kysyä Jokikangasta, että olisiko hän tekemään tämmöisen elinnäköisen keikan. Hän teki sen ja se meni sitten minun mielestäni suoraan suoneen niin sanotusti. Sitten mentiin Kremliin linnamaiseen palatsiin, jossa Medvedev piti hoviaan ja siellä sitten soitimme puoliksi venäläisellä ja puoliksi suomalaisella orkesterilla. Mä en ole ihan varma, mitä Jokin sanoi niistä kokemuksista Venäjällä soittamisesta, mutta sanoisin kuitenkin niin, että suhteet varmasti parani. Thank you.
äärettömän hankala puhua puhelimessa. Mä muistan muutamien kierran soittaneeni niin hänelle ja esitellyt itsenä, että se veri tässä terve, että tuosta ensi kesän festivaalista, niin olisiko jotain soittohommaa siellä ja täällä sieltä kuluvat. Niin. Jyrkihän on introvertti, joka on yllättävää. Hän tämmöisessä sosiaalisessa tilanteessa pärjää ja kuitenkin hän on introvertti. Häntä on loppujen lopuksi siinä viimeisellä maalisuoralla vaikea saavuttaa. On hivenen sulkeutunut kyllä. I have never met that kind of gentleman in my life. I mean, he doesn't talk at all. Jyrki on vaan erilainen silloin, kun sä oot sen tässä kaksisteen. Me puhutaan ihan normaalisti ja ollaan niin kuin hyviä kavereita, mutta sitten kun se tulee muita, niin sitten se muuttuu vähän. We're very close without being very close. When we're on the stage, we're doing business. If we're off the stage, we socialize like in my house in America. My wife said he's always invited. He was always welcome anytime. The first time I met him, it was 2000 in Australia. And I heard that he's a kind of a legendary festival director. After the one sessions, we have opportunity to sit together. He's just sitting in front of me. When I drink the beer, I turn my head like this and drink some beers. Yuriki asked me, JJ, why do you turn around your head while you're drinking the beer? So I told him, in Korea, we should turn around the head to drink some alcohol in front of the senior or experienced man to show the respect. Yes, I cannot smoke in front of my father. So after that, he changed. I think he realized, this young guy from Asia, from Korea, is really respect him. So he began to talk to me. Yes. Jos on sitä vastaan, mitä Jyrki häärää, niin sit pitäisi olla myös valmis ottamaan konttoriavaimet, että hoida sit homma, kun tunnut tietävää paremmin, niin ei minusta olisi ainakaan siihen ollut. Hän saa tahtojaan läpi aina siellä sun täällä olemalla aika ovella. Sundsvall on Porin ystävyyskaupunki Ruotsissa ja meillä oli siellä sit keikka. Sitten mennään autolla, me ollaan kaikki samassa autossa ja Jyrki ajaa ja sitten tullaan siihen, kun ajetaan laivaan sisään ja hänellä ei ole minkäänlaisia lippuja eikä mitään. Hän on kirje kirjoitettuna Sundsvallista, että welcome till Sundsvall. Ja sitten se näytti sille pojalle siellä kopissa, kun tarkasti liput, että joo, meillä on tämmöinen. Ja se sanoi, no ei, tällä tähän laivaan päin. No lue niitä papereita sitten kotona ja sitten me ajettiin sinne laivaan. Porijatsi hallitus viisaudessa totesi, että kyllä siellä Etelärannassa täytyisi olla tämmöinen puhelinkoppi, kun ihmisiä parveilee ja ne haluaisi soittaa kotiin. Sitten päätettiin, että lähetetään kaupungin sit kirjelmä, jossa Porijatsi anoo, että siitä tulisi puhelinkoppi ja perusteli sitä, että kuin fiksuu se olisi. Ja Jyrki kuunteli sitä sinne. Mutta ei sitä tuolla tavalla anota puhelinkoppeja ollenkaan. Sitten mä kysyin, no kuinka sitä sitten anotaan? Hän antoi esimerkki sitten, että jos halutaan puhelinkoppi tuohon, niin lähetetään kaupungin kirjelmä, jos Porijatsi haluaa, että kaupunki rakentaa kirjurruoro siihen nokkaan. Keopsin pyramidin 1:1 mittakaavassa ja sitten puhelinkoppi tuohon Etelärantaan. Hän sanoi, että sitten se menee sinne kaupunkiin ja ne hylkää riemuskiljuen sen pyramidin. Ja sitten joku sanoo, että no se puhelinkoppi voidaan sitten sit rakentaa ja näin saadaan puhelinkoppi. We'll be right back.
role and that I'm very honored to be here. To be a part of the Ring Festival, Jazz Festival, this year, 2004. Mielenpainuvin on Lontoossa, kun sainattiin Steve Wonder tänne. Merkittävistä episodeista täytyy nimetä Stevie Wonder ilman muuta. If there are any questions that you have to ask me, please don't. No. No, you're open to ask anything you want to ask. Ja sehän oli tosi, tosi iso juttu silloin. I just think the world has sort of gone a little crazy about now. From what I understand, this is a peaceful country. So you need to teach the rest of the world that peace really is a solution. It's the only way. And even though it seems so easy to do, I think life really is easy. I think we make it complicated. See you later. Yeah. Thanks to the Jyrki Kangas, I was invited to this festival. Jae Jin In toi mukanaan Tiikeri-prikaatin komentajan. Mustapukuisia miehiä oli 6 kappaletta arvioimassa, että halutaanko Koreassa valtion tukemana tehdä tämmöiset festivaalit kuin Porissa, vai semmoiset kuin on Hollannissa Haagissa, vai semmoiset kuin on Montreuxissa, Sveitsissä. So many people really enjoy the music, enjoy the festivals, and at that time I realized, oh, it should be my destiny. When I come back home, I should organize the festival like this, and I should lead a life like a Jyrki. Yes. Harkinnin jälkeen he päätyivät, että he haluavat tämmöiset festivaalit kuin täällä on. He päätyivät, että he rakentaa tämmöisen kirvyluodon. Ja sitten tämä jatskatu oli kiva, että rakennetaan semmoinenkin. Se tapahtui niin, että kun siellä on suuri pato ja siinä joessa, joka menee Gapyeong-nimisen kaupungin läpi, niin pato kiinni, caterpillarit sinne ja sitten keräsi sitä maata niin, että tämmöinen saari syntyi. Ja sitten sen jatkoksi tuli tämmöinen pitkä niemi, tämä jatskatu, ja niissä sitten toiminta alkoi. Kerroin etätyönä, että tehdään nämä järjestelyt noin ja nämä järjestelyt näin, niin kyllä siitä hyvä tulee ja ajankohta. Silloin voi saada syyskuun ensimmäinen viikonloppu, ei koskaan ole satanut Koreassa. It rained heavily, so we were totally in trouble because I don't have any experience to manage that kind of catastrophes. 2 päivää ennen festivaalia alkoi kaatosade ja se joki, joka tulee sieltä Gapyeongin kaupunkiin, tulee Pohjois-Koreasta. Pohjois-korealaiset avaa omat patoluukkuunsa ja vesi tulvii niin, että se saari katoaa. The island is disappeared under the water. Yeah, everybody cried. Kunnes padot pannaan kiinni, festivaali siirretään niin kuin päivällä ja siellä luvataan yleisölle, että jos tuutte huomenna, niin jokainen saa sarjatakin ja tuolin. Jyrki was there, so he take a walk home the festival areas and he write down some advice for me. Now I can remember the clear advice was, JJ, you should set a roof on the stages. Ensimmäinen festivaali todella katastrofi. Tämä JJ In, hänellä oli ymmärrystä siitä, että miten sitä pitää kehittää ja miten tehdään korjausliikkeitä. Ja now my festival became one of the biggest jazz festival in Asia. Siellä on 15 konserttipaikkaa nykyään, klubeja ja konserttisaleja ja ulkoilmatilaisuuksia. Ja nyt siellä käy noin 200-250,000 katsojaa vuodessa, eli se on paljon suurempi kuin Porin festivaali ja menestyy erittäin hyvin. Without any opportunities to come to Porin Jazz Festival, I cannot dream to organizing my own jazz festival.
suurella kiitollisella muistelen nyt näin jälkeenpäin kaikkia niitä työtilaisuuksia, mitä oli saatu. Esimerkiksi mä henkilökohtaisesti sain useita isoja töitä kanta esitettäväksi siis Porissa, jotka sitten levytettiin ja kaikkea tällaista. Mä olen erittäin kiitollinen siitä, että tosiaan mahdollista on siis paitsi itselleni, niin siis monelle muullekin nuorelle muusikolle tässä maassa niin näitä tämmöisiä esiintymistilaisuuksia ihan festivaalin ulkopuoleltakin siis. Että kyllä me Jyrin kanssa ollaan sitten reissattu Amerikoissa ja muuallakin. Palkat maksettiin aina ihan ajallaan. Ei ollut myöhässä liksa. Sitä samaa ei voi sanoa monesta muusta työnantajasta. Ja se on aika hieno pointti. Me kaikki ollaan aina oltu festivaaliorganisaatiossa mukana, siis lapset ihan pienestä pitäen. Ja sillä tavalla ei tuntenut syyllisyyttä siitä, että on nyt pois kotoa, kun kaikki on siinä samassa meiningissä. Silloin kun tätä hommaa alettiin, niin ei sitä kukaan sillä tavalla ajatellut, että tästä olisi joku ammatti tai edes ansio tai työ tai tämmöistä. Että se tuli siinä matkan varrella pikkuhiljaa. Ja kun olin yhtä aikaa siis ravintolan muusikko, kaupunginministerin intendentti, kontrabassosoittaja ja nuotistohoitaja, niin se oli valittavaa, että otanko sitten jatsijutun niin vakavasti ja keskityt vaan niin kuin siihen. Kun tyhjästä on aloitettu, kirjoiden luodosta, jossa ei ollut mitään, siinä oli vain nurmipohja, siinä ei ollut siltaa olemassa, niin siitä on tullut sitten kuitenkin tapa ajatella, että kun mitään ei ole, niin tehdäänkö me jotakin tavallista vai jotakin erikoisempaa. Ja sitten tehtiin tämä Pori New City-niminen kaupunkisuunnitelma. Ja siihen liittyy muun muassa tämmöinen maailman suurin kupla, eli dome, valoa läpäisevä sisätila, jossa on kesä talvellakin ja siellä voi olla mitä tahansa, mitä isommalla alueella on kesä.